Hello! Arvokkaa mitä? Ostin asunnon! Woohoo! Mut mä muutan sinne vasta 3 kuukauden päästä. Näin alkuun pitää maksaa 10% kauppahinnasta. Eli 22 tonnia. Mut joo, en siis vielä tajua tätä asiaa, mutta kyllähän se sitten varmasti selkenee sitten lähempänä. Tällä hetkellä on säästö 6, koska mulla on vielä se 22 tonnia, se ei ollut suunniteltu, niin ei pitänyt aluksi olla, mutta nyt on niin, joten meikällä on vaan niinku kuukauden, niinku 3 viikoksi, niin no on mulla nyt joku 100 € vielä tilillä, niin että kyllä se riittää. Joten kävin Lidlissä, of course. Lempparikauppa. Soijasuikaleet on niin halpoja. 3 € tästä syö oikeasti monta miljoonaa kertaa. Proteiinia ja alennuksesta tietenkin. Räijuustoa ja vihannekset pakasteesta on kyllä niinku halvempia. Tää oli joku 2 €. Sillä joku kurkku maksaa, että on 2 €. Tekis mieli jo vaan pakkaa kaikki. Mutta eihän oo mitään järkeä. Ostin oliivein. Ei oo mitään järkeä vielä pakkaa, mutta mulla ei kauheasti motivaatiota niinku siivota tää silleen, että pitäis semmoset yleistä tietenkin siisteyttä, koska tää pitää kuitenkin siivoa sitten, kun lähtee niinku vetää täältä. Niin. Kyllä se siivous sit tulee jossain kohtaa eteen, niin ei vaan pusee sit omiin muroihin tässä, että niinku päästäis tän aivan niinku paskaseksi. Sitten pitää anyway siivota. Nää ostokset maksu niinku 40 €, että mä en niinku oon ihan varma, että kuinka kauaksi tästä mulle niinku riittää, että ehkä 5 päivää tai niin, että keskimäärinhän mulla menee varmaan ruokaa niinku joku 60 viikossa. Eli 120 plus 220, 240, no noin kuussa. Siis perunat on niin halpoja, 2 kiloa perunoita maksaa joku 1,65 €. No jos. Tästä tulee 7 annokseen noi perunat. Aha, mä oon laittanut vahingossa väärään. Miten näettekö se toi savua? Mä oon laittanut vahingossa ton päälle, ton pikkusen tossa. Mä olin oikeesti ahkera ja mä pesin jo niinku nää kaikki noi uunin osat ja uuniakin vähän. Ja uunin sisällä on semmoset muutama kohta, mitä mä en oikein saanut putsattua, mutta ehkä se nyt ei haittaa, koska mä oikeesti yritin hinkata niitä kauan. Mulla on tosiaan eiliset meikit vielä naamassa, kun oltiin eilen Jyrinkaan, niin käytiin vähän Hamletti-pubissa siellä vähän juhlistamassa asuntoa ja livetettiin sieltä, niin juotiin 3. Mutta ei oo mitenkään onneksi krapulaa. Aamulla oli vähän sellainen jännä olo, mutta ei mitään krapulaa, että salille tänään ja silleen. Ja mä teen oikein vanhan ajan tyylillä perunat, että mä niinku keitän ne. Mä harvoin niinku keitän perunoita, niin pestään perunat. Ja mä en kyllä kuori näitä, että perunat syödään kuorinensa. Oli hyvää. Missä nää kannet on? Huomenta. Taas ihana naama ja tää oli aika perseestä toi yö kutinan puolesta. Mutta tänään on tosiaan 23. päivä tammikuuta ja nyt jännitetään sitä, että kun mä saan sen lainan sitten 3 kuukauden päästä, että onko millainen euribori silloin, että onko se. Tietenkin mä toivon, että se ei ole mitään 4-5. Saa nähdä. Ne voi vielä nousta ja sillä, että se on semmoista sitten. En minä ainoa sillä ole, jolla se on se korko.
ja uudestaan. Yes. Järkevä vastaus sen päähän, ilman että sen tarvitsisi edes miettiä. Mm. Ja siinä on se, että sitä pystyy muuttamaan siis sitä intuitiota tietää. Ainakin kun sä oot syntynyt, niin sä haluat tissiä. Ja edelleen haluat. Niin, MyProteinilta tuli uusia tuotteita, tai MyProteinilta sain tilata. Ja vähän uusia. Tästä en tiedä. Mä en tiedä, miksi mä tilasin tämän, koska mä oon kuullut, että kollageeni tämmöiset tabletit, niin ei ne niinku tee mitään. Että keho ei jotenkin pysty hyödyntämään kollageenia. Sitten kahta uutta proteiinipatukkaa. Mä testataan näitä myöhemmin. Toasted marshmallow. Kattokaa, minkä se jopa. Katsotaan, minkä näköinen tää on. Siis, onko söpömpää? Toivottavasti tää on hyvän makune. Sain vihdoin myytyä tämän, kun mä laitan ihan kokonaan uuden ilmoitukseen. Paremmat kuvat ja hyvät tekstit, niin ei mennä kuin puoli tuntia ja naps. MyProteinipatukat. Marshmallow 4-5, Poprolli 2-5. Ei ollut niin hyvä se Poprolli, mutta se marshmallow oli ihan käypä proteiinipatukka. Please! Tää kasa represents, sanotaanko se niin, oikeesti ihan hirveetä säätä. Tää on niin masentava tää kasa. On tää sääkin, mutta tää kasa on jotenkin. Niin se toi tupakkaaski vielä tossa, niin nyt chillailee. Syö chillailee sen päällä vielä kaiken lisää. Tänään ei tullut keikkaa pitkästä aikaa, niin siksi kävelyllä päivällä. Huomenna on töitä. Ja vielä ei ole tehty alkukauppoja, mutta varmaan niin kuin tällä viikolla, varmaan tässä lähipäivinä, maksetaan se 10% siitä asunnosta ja niin sitten. Joo. Ei tarvitse. On vähän kipeä olo jotenkin. Mennään tässä protein spreadia MyProteinilta. Niin tilasin ruokaostoksia. Ja sit mä olin silleen, että mikä tää on, että en oo kyllä tilannut, mutta tää oli niinku kaupan päällinen tämmönen muniviljapalaneipä. Okei. Vehnäjauho, vesi, sokeri. Can't go wrong. Vähän vessapaperia, omenoita. Ai mä olin tällasessa. Okei. Profiili. Mulla ei oo tällä hetkellä kauhean profiili. Profiilin, kun jotenkin kipeä olo. Mutta mä en tuu kipeäksi, koska mä oon päättänyt niin, että vähän lepäilen, niin en mene tanssitunnille, niin kaikki menee hyvin. No testataanpas kuule sitten hönö, pikku hönö. Mikä nimi leivälle? Tää on vähän oivariiniä ja otetaan nää freshintiä. Tähän kuule sipastaa ja tää on niin tämmönen pulla myös se sokerileipä. Siis aivan. En mä oo syönyt tämmöstä pitkään aikaa. Siis paljon tässä on sokeria. 9,7 grammaa, 100 grammaa. Ja hitsiä. No, sokeri on kolmantena. Mulla on aika lailla kauan aikaa ollut tää sama spotti tässä, mistä mä kuvaan. Tänään olisi pitänyt olla salipäivä, mut mulla on vähän jotenkin semmonen vähän puoli kipeä olo. Niin mä en mene tänään. Ja ennen mä olisin ollut ihan kuumotuksessa siitä, kun ei pääse salille. Mut oikeesti se on niinku oikeesti hiiren paska siellä niinku kaiken seassa. Että tärkeämpää on se, että on terve ja jaksaa treenaa sit hyvin ja näin. Että mä oon tästä limaa ja tää lima on tämmöstä. Joo, mä kerron mun liman koostumuksen. Se on semmonen, te tiedätte kun te sylkäsette ja jos teillä on vähän bakteereja teidän kehossa tai sillä joku virus, niin sit se on semmonen klentti semmonen. Okei. Okay. Mä en malta oota, kun pääsen muuttamaan. I'm waiting for that. So much. Bling! Perfect. Ja mä oon tykännyt laittaa kanelia mun puuroon nyt taas vaihteeksi. Se vähän vaihtelee, että mitä tykkää laittaa. Ja sitten toi triple nut putteri oli kyllä niin kuin tosi hyvä ostos. This one. Eli ensiasunto on ostettu ja jännittää
aivan perkeleesti oikeastaan, koska jotenkin niin paljon uutta asiaa ja niin paljon pitää ottaa huomioon ja tietää, mutta niin kuin jotenkin tämä on asia, minkä mä haluan tehdä ja niin mä oon tehnytkin ja jotenkin asiat varullaan eteenpäin itsestään, kun on jotain päättänyt. Ja kohta näette sitten muuttolivää ja se on sun muuta, kun päästään vauhtiin. Ihanaa kevään jatkoa sinne.